Heippa kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on maanantai, mutta ei todellakaan mikään perusmaanantai meitsin elämässä. Normaalisti mun duunipäivät saattaa koostua siitä, että mä kuvaan teille videoit YouTubeen, on studiolla, ehkä jossain haastattelussa. Tänään mä en tee mitään tällaista. Tän okei, mä kuvaan teille videoa, mutta tällä videolla mä tuun toimimaan Mac Deliveryn kuljettajana koko päivän. Tää video on tehty hashtag kaupallisessa yhteistyössä McDonald's Suomen kanssa, mut mikä on McDonald's Mac Delivery? Mä ehkä kutsuisin sitä ratkaisuksi. Faktahan on se, että aina ei jaksa tehdä himasta ruokaa, tai ei tekee himasta ruokaa, tai on semmoisessa paikassa, missä ei voi tehdä itse ruokaa. Siksi meillä on Mac Delivery, ja sä voit tilata Mac-safkaa aivan minne tahansa. Mä laitan tonne descriptioniin linkin, mistä pääset tsekkaamaan, mistä eri 25 Mäkkärin ravintolasta sä voit tilata Mac Deliveryllä safkaa paikkaan X. Mä oon nyt matkalla hakemaan ensimmäistä tilausta ja mä oon viemässä sen mun seuraajalle. Mä laitoin eilen Instagram-storiin kysely, että ketä haluais, että mä tuon ruokaa kouluun, himaan, duunipaikalle, ihan mihin vaan. Siitä hetkestä, kun ruoka valmistuu, niin mulla on 20 minuuttia aikaa toimittaa se. Eka tilaus on nyt haettu ja mä haluan tässä vaiheessa esitellä mun ehkä silleen maailman upeimman kuljetusluukin. Mä oon täynnä hampurilaisia. Tää kuljetusboksi on ehkä silleen 2 kertaa mun kokoinen. Let's go! Hei! Tuli, kun te tulit! No niin, mahtavaa! Kiitos! Saanko sua halata? Saa! Siis tää oli mun ensimmäinen, tiedätkö, niinku, toimitus tänään. Eikä. Kyllä, ja mua jännitti ihan sikana. Kyllä mahtavaa asu. Kiitos, super kiitos. Hieno. No mä itse sitä jo vähän kehuin, joten kiitos, okay, että kehuit sitä nyt lisää. Joo, se on tosi mahtavaa. Hieno. Mitäs sä meinaat tänään tehdä? No mun pitää lähteä ihan just kouluun. No niin, no mut siitä vähän tiedät sä lounasta. Nopeasti lounasta ensin. Hei, kiitos, että mä sain toimittaa sun safkaa. Kiitos tosi paljon näistä. Toivottavasti tästä oli iloa. On ehdottomasti. Toa, ihanaa. Eka tilaus on nyt toimitettu. Oli jotenkin ihan sairaan ihana kohtaaminen. Toi Helmi oli ihanan hymyileväinen tyyppi. Nyt toi vilkuttaa, että mulla on toi takakontti auki. Mä käyn ehkä laittaa sen kiinni. Ei toi ruokaboksi lennä sitten ajon aikana ulos. Nyt te lähdetään hakemaan seuraavaa tilausta. Ja itse asiassa se toimitetaan mun friendille, joka tällä hetkellä istuu parturissa, penkissä, parturoita, vana. Täällä ollaan aivan väri päässä. Täällä on ihan siis viimeinen väri päässä. Onko viimeinen väri päässä? Tää on niin viimeinen väri päässä. Hei, ole hyvä. Hei, kiitos. Lounasta. Mulla on tää sama kerrasto itse asiassa. Oikeesti? On. Mä kuulin, että tän valmistus on lopetettu. Niin, mä ostin ne silloin, kun ne tuli. Koska Big Mac on klassikko. Ja sitten täällä lukee, että Nikola, sydän. Yeah. Hei. Ihanaa, kun... Mä haluan vähän näin, ettei mulla tuu vaan blondia kohtaa tänne. Koska se olisi hirveä, jos sun tulisi tuon blondin väärin. Onpa jotenkin ihanaa, kun täällä on tämmönen selkeästi niinku piristävä vaikutus ihmisten päivää. Ja myös mun. Seuraavaksi me itse asiassa yllätetään Elia. Mä vähän kyselin siltä, että mitä se haluaisi syödä, mut se ei tiedä, että me ollaan nyt tulossa safkojen kanssa, sen duunipaikka on tosi ihan vieressä. Mulla on sulle safkaa! Voi kiitos. Onko sulla ikinä ennen ollut näissä kuskia? Mä joudun katsomaan sua rakas joka päivä. Äsken veitin tosiaan Elialle ruokaa, joka oli menossa auttamaan Jankkaa muutossa, joka tuli kateelliseksi Elian safkoista. No se on Tuure Bumelius Mac Deliverystä, moikka. Mitäs sais olla? Mä haluan sen tuplajuusto hamppari. Tuplajuusto hamppari. Haluatko sä ateriana vai laitetaanko ihan pelkkä hamppari? Ihan pelkkä hamppari ja sitten sellainen Fanta. Fanta. Joo, mutta se hamppari pitää olla ilman sipulia ja suolakurkkua. No niin, no se onnistuu. Miten menee, jengi? Hyvin! Hyvin! Mahtavaa. Kuva hei, Janka! Hei, mitä kuuluu? Kuuluu erittäin hyvää muuttohommia. Siis... Tässä tehdään. Mä en nyt ehkä tiedä, että se millään tulee katsoa sitä kämppää, koska mulla on Mac Delivery, tiedä, että se niinku toimitusajat, ja mun täytyy olla jo 10 minuutin päästä seuraavassa mestassa. Okei, seuraavaksi suunnataan viemään noita tilauksia parille eri seuraajalle. Mä toivon, että ne on yhtä innoissani kuin minä, koska joo, on kiva viedä safkaa frendeille, mutta kyllä tää seuraajan vieminen on vielä kivempaa. Hei, sulla siinä. On hieno asu. Hei, tätä on kehunut kaikkea. Mä oon myös itse kehunut, että mun mielestä on sairaan makea. Tää on ihan parasta. Siis tää on ihan parasta. Siis tota mun sisko, sä veit mun siskolle. Oikeesti? Oikeesti? No niin, no nyt on molemmien siskoissa. Kyllä molemmat siskot on saanut. Sairaan hyvää ruokahalua. Kiitos. Voit sä kertoa, miten sä syöt ne ranskalaiset? Eli mulla on ranskalaisista tää McFlurry, niin mä tykkään dippaa ne. Siis mä oon tavannut ihmisiä, jotka tekee tolleen, niin. Mut mä en oo koskaan itse tehnyt, ehkä mä täytyy joskus laittaa testiin. Haluatko maistaa? Mä nyt sun ruoasta voi maistaa. Tästä tuli yhtäkkiä tämmönen maisteluvideo. Hei, tämähän on ihan, tiiotsä... Se on ihan... Tää on ihan vörtti vielä. Täydellinen vielä. On niin nopea kuski. Haluatko sä dippaa ja syöttää mulle? Joo. Siinä on niinku makeisuolainen. Tää
on muuten oikeesti hyvää. Niin jo. Tää on muuten oikeesti hyvää. Tän mä tilaan yleensä. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Siinä, ole kiitos. Hyvä. Kiitos. Mikäs meininki? Ihan hyvä. Sä olit hei viimeinen tyyppi, kenelle mä toin safkaa. Eli siis mun duunipäivä oli tässä. Toivottavasti maistuu hyvältä. Ja hei, hyvää ruokahalua. Kiitos. Mahtavaa. Hei, mitä hauskaa. Oli ihana nähdä. Moi! Päivää! Hei! Yes! Ole hyvä! Kaikki tämän päivän kuljetukset alkaa sulle purkissa. Siis Kela, mä oon vienyt tänään noit mäkkisafkoja pitkin kyliä kaikkialle. Sä oot nyt viimeinen, jolle yes. Mä toin. Ja mä otin myös itselleni, koska no niin. Kunnon työntekijä ansaitsee kunnollisen ruokapaussin. Ihana, että tää kuski niinku jää tänne luokse syömään. Niin. Saanko mä jäädä? No joo, saat tän kerran. Hieno, kun mä oon ihan lämpimiä. Vitsi, mä oon kyllä hyvä kuski. Oippa kyllä hyvä. Hei, kiitos kaikille teille, jotka katsoitte tämän videon. Erityiskiitos kaikille niille, joille mä kuljetin safkaa. Se oli ihan sairaan hauskaa. Ei mitään. Mä laitan lisätietoja tonne deskiin, sä voi käydä siellä tsekkaamassa. Mut hei, tykkää tästä videosta, jos tykkäsit, tilaa mun kanava. Ja seuraa mua IG:ssä. Kainopyyntö. Kainopyyntö. Nähdään ne seuraavassa videossa. Mä oon nyt täällä syömään sapuskoja Viivin kanssa. Moi moi! Mua. Haluatko sä sanoa jotain? En. Moi. Moi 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 moi.